vai taas toi. Barry Hawkins pelaa siellä snookeria tänään. Mä tässä testailen näitä julmia kaiuttimia, laitetaan tuonne valoa, että näkee paremmin, kun tuli joku ukkospilvi tähän pyörimään ympärillä. Tästäkin pitäisi tehdä muuten uusi video. Se hävisi sen kanava katoamisen myötä tämä hieno liesituulettimen kytkentä video. Tai siis liesituulettimesta valovideo hävisi. Mutta mä oon tässä vähän pakkailemassa samalla. Ai, tuleekohan toi tunnari nyt häiritsemään? Onko se No Music Records? Pitäisikö se pistää ihan kokonaan hiljaiselle? Varmuuden vuoksi. Toi ei ainakaan. Barry Hawkins alkaa siellä ihan kohta pelaamaan toista freimia. Nää, onkohan tääkin muuta? Pistää vähän pienemmällä, mutta tää on ihan toimiva setti, tää speakerit, mitkä mä löysin Jyväskylässä tuosta tiistaipäivänä dykkauksia. Ja siinä pyörii tommonen pieni Scandisk, siellä laulaa Patmos. Yllättävän hyvin kuuluu tämmöisestä pienestäkin vehkeestä. Kyllä täällä on MP3-musiikkiakin, mutta radiokin toimii tämmöisessä näin pienessä värkissä, niin noin häiriöttömästi vielä. Kyllä sieltä kuuluu ääntä. Musiikkia. Eihän nyt tommosesta 5 voltin virtalähteestä nyt voi odottaa kauheasti tehoja. Siellä on joku operaatio vahvistin varmaan, mikä pyörittää ääntä. Täällä vaan näitä Lowellin lappuja meikäläiselläkin pyörii, kuulkaa ihmiset. Ei mene kyllä kauhean hyvin, mutta kannattaa valita vähän tämmönen parempi virtalähde, kun tuommoista pyörittää, että virtalo kestää. Mä oon tässä tosiaan tonne Haapaveelle Janin luokse valmistautumassa lähtöön huomenna, että tulee meillä varmasti hauskaa siellä. Mä ajattelin, että Jani kun asuu siellä metsässä, niin mä otan nää marjan poimia mukaan sinne. Onks nää samankokoisia? Kyllä nää näyttää. Tää on vähän kevyempi kuin tää alumiini ja toi on kunnon teräspoimuri, se ei hajo koskaan. Jani kun on semmonen rauhallinen kaveri, eli se pysyy aika pitkälle paikoillaan, niin se ei eksykkää sinne metsään, että Haapaveen metsissä on varmaan paljon mustikkaa nyt poimittavana. Siellä täytyy ollakin semmonen rauhallinen kaveri, mikä ei hötkyille metsässä. Semmonen, joka juoksee kuin elohiiri, niin kuin joku Arttu Pulkkinen, niin semmonenhan heti hukkuu sinne metsää, häviää, kun ei pysy paikoillaan. Silloin kadottaa sen suuntavaisto, mutta tässä mä edellisreissulta on jo tuossa kassikin. Siellä on jo pyyhkeetkin valmiina jotakin teepaitaa, niin otamme noin marjan poimurit mukaan, niin päästään Janin kanssa tekemään iso tili. Toivottavasti Janilla on tehokas. Mä etin vielä ennen lähtöä niin ton marjatan. Tiedättekö mikä marjatta on? Se on semmonen imurilla toimiva sun mustikan puhdista. Ja mulla on niitä kaksikin kappaletta. Ihan varmasti mulla on niitä kaksi. Mä vannon sen. Onkohan Janilla tarpeeksi tehokas pölyimuri, että siitä, ja se pitää olla semmoinen säädettävä pölyimuri, että sitä saa säädettyä sen imutehon, koska se marjatta pitää tarkasti säätää, että se vaan tiputtaa ne mustikat lävitse ja roskat menee sitten siitä sivukanavasta. Se on semmoinen marjatta, on semmoinen mustikan puhdistin. Niin sellainen mun täytyy vielä etsiä ennen kuin mä huomenna lähden heti aamulla Janiin juokse, mutta jos Haapaveelle joku haluaa tulla kyydissä, niin nyt Suolahdesta olisi kyytiä tarjolla Markon ilmastoidussa puntossa. Tässä tuli vähän kuuma, kun mä meinasin, että mä oon kadottanut toisen noista marjanpoimijoista. Ne on ihan ehjiä, vaikka onkin roskiksessa löydetty. Ei niistä marjat varisen maahan, kun on kaikki noi pinnit on paikoillaan ja tallessa siellä. Niin. Joo, Janin kanssa tehdään iso tili. Iso tili tehdään mustikan poiminnalla hetken kuluttua. Tällä viikolla varmaan päästään jo myymään, että
ilmoittautukaa Janille, ketkä haluatte mustikkaa ostaa, niin siellä on kohta monia sankollisia mustikkaa saatavilla, Marko ja Janin poimimaa mustikkaa.